Tervehdys Inderes TVn katsojat. Nyt ollaan tällä kertaa Loudspringin Jarkko Jokitokolan kanssa Loudspringin kuulumisia. Yhteyttä oli tosiaan tänään tiedote, missä käytiin läpi H2 ja vuotta. Ja jutellaan nyt Jarkon kanssa, mitä Loudspringille kuuluu. Jarkko, aloitetaan ihan vuodesta 2020. Oli tosi vaiherikas vuosi. Niin mitä oikeastaan Loudspringin kohdalla tapahtui? Joo, tosiaankin. Vaiherikas vuosi monellakin tavalla, että kun katsotaan yhtiötä ylätasolla, niin tämä pandemian vaikutus näkyy oikeastaan kaikissa toiminnassa. Ja tästä vuodesta nämä digitaalisia palveluita tarjoavat firmat selvisi paljon paremmin kuin sitten nämä meidän ydinportfoliossa olevat investointihyödykkeitä tarjoavat yritykset. Sitten toisaalta Eagle Filtersin ollessa kyseessä pandemia antoi mahdollisuuden avata uutta liiketoimintaa näiden hengityssuojainten muodossa. Mutta kaiken kaikkiaan kasvu jäi tavoitteista ja tämä pandemia vaikutti merkittävästi siihen. Kyllä. Ja näin kun mietitään Loudspringia, niin kun on paljon kasvavia yhtiöitä portfoliossa, niin toki se arvokin muodostuu pitkällä aikavälillä. Niin nyt ollaan vähän tarkemmin läpi yhtiökohtaisesti, että miltä se näkymä näyttää tällä hetkellä. Pelataan vähän sitä muutaman vuoden päähän, että mikä se näkymä on. Ja puhuin näistä digitaalisista bisneksistä, niin aloitetaan niistä ensin, käydään ensin läpi Nuukaa. Ensin pieni vilkaisu tuohon Q4:een. Siellä tosiaan toi tilauskanta näytti, että se Q4:lla kehittyi vähän hitaammin. Niin onko täällä vaikutus Nuukan kasvunäkymiin, onko tämä lähinnä tämmöinen ajoituskysymys? No me katsotaan sitä ajoituskysymyksenä, että Nuukalla toiminta on ihan mukavassa käynnissä ja kuten raportoitu, volyymit on ollut kasvussa ja se, että miten yksittäiset kaupat tai liikevaihdon tuloutus sattuu millekin kvartterille, niin se on vaikea ennustaa. Mutta tämä niin kuin iso trendi digitalisaatio rakennuksissa, niin se ei ole menossa mihinkään. Toki nyt näkyy tiettyä hidastumista asiakkaiden päätöksenteossa johtuen siitä, että ihmisiä ei välttämättä käy toimistolla ja kauppakeskuksia on kiinni ja tällaista. Eli nämä pandemian vaikutukset näkyy ehkä jonkinmoisena päätöksenteon hidastumisena. Kyllä. Nuukalla kuitenkin vuoden aikana tapahtui hyviä asioita. Saatiin tämä tekoälypohjainen tuote markkinoilla, toisaalta YIT lähti mukaan. Niin pitkällä aikavälillä näetkö, että Nuukka on menossa oikeaan suuntaan? No kyllä katsotaan, että Nuukka on tulevaisuudessakin hyvässä kasvuvauhdissa ja tosiaan viime vuoden aikana suoritettu rahoituskierros oli yhtiön kannalta erittäin merkittävä. Se antaa sekä taloudellisia panoksia että sitten niin kuin toimialakontakteja ja osaamista, joka on hyvin tärkeää. Ja yhtiön prioriteeteissa tänä vuonna tulee olemaan näiden tuotelanseerausten skaalaaminen asiakkaille ja ylipäänsäkin niin kuin asiakastyytyväisyyden luominen. Nuukan osalta tavoitteita vedettiin pikkasen alaspäin. Onko tässä taustalla lähinnä ajatuksellinen kysymys, että kestää vähän pidempään tuoda ne asiakkaat läpi sinne liikevaihtoon asti? No se tulee juuri tästä edellä mainitusta päätöksen teon muuttumisesta ehkä hiukan hitaammaksi kuin aikaisemmin. Hyvä. Kiitos. Hypätään Nuukasta sitten Rescuehun, toinen digitaalinen business. Analyytikon siis ainakin viime vuosi meni aika lailla odotetuissa raameissa, mutta nyt sitten tämän vuoden tavoitteita vedittää vähän alaspäin, niin avatko vähän, mitä tämän taustalla oli? No tässä niin kun katsotaan ensinnäkin viime vuotta, niin toisella kvartterilla tapahtui pieni pudotus tämän pandemian vuoksi, josta toivuttiin sitten hyvin nopeasti ja päästiin takaisin kasvu-uralle. Ja kuitenkin sitä silmällä pitäen ja sen muistaen ollaan ajateltu, että mennään tällaisen varovaisuuden periaatteen mukaisesti tähän vuoteen. Ja siitä tulee tämä pieni muutos näihin tavoitteisiin. Sitten kun katsotaan Rescuen prioriteetteja nyt, niin yhtiö on Suomessa kasvanut oikein mallikkaasti ja kaikki näyttää hyvältä, mutta seuraava iso askel yhtiölle on onnistunut kansainvälinen kasvu ja se tulee olemaan enenemässä määrin fokuksessa. Kyllä.
Eli vuosi 2021 Rescuella lähtee vähän varovaisissa merkeissä tämän pandemian myötä liikkeelle, mutta sitten vuoden mittaan toivottavasti sitten kasvustrategiasta saadaan vähän lisää valoa. Näin toivotaan. Hyvä, joo. Hypätään sitten investointihyödykkeiden puolelle. Varmasti hyvin mielenkiintoinen yhtiö ja liiketoiminta on tämä Eaglen hengityssuojaliiketoiminta, mikä käynnistitte viime vuonna. Siellä tosiaan noi myynti oli noin 0,4 miljoonaa viime vuoden puolella, ja siellä oli se CE-merkintä hidasteena, niin kuin kerroittekin. Tänä vuonna tavoitte on nyt 1 miljoonaa, ja toisaalta olette saaneet sen CE-merkinnän tässä vaiheessa plakkarin, niin tuntuu analyytikasi olemaan tosi konservatiiviselta tämä arvio, niin avatko vähän, mitä sen taustalla oli? No, senkin, kun katsoo Eaglen tai Eagle Filtersin viime vuotta, niin se olennaisia tapahtumia oli tietysti tämä hengityssuojan liiketoiminnan niin kuin ylösajo ja sen kehittäminen, ja sitten lopulta alkuvuodesta nyt se CE-merkin saaminen. Viime vuoden aikana ne testit saatiin jo läpi, mutta se itse merkki saatiin vasta tämän vuoden puolella. Merkittävää on myös se, että me nostettiin omistusosuutta Eaglessä ja hankittiin optio nostaa se 100% tämä meidän omistus. Ja tässä perinteisen liiketoiminnan puolella kaasuturbiinien suodattimissa saatiin niin kuin avaus Kiinan markkinalle, mikä on yhtiön kannalta merkittävää. Mutta sitten kun katsotaan, että hengityssuojaimia meillä on nyt ollut se CE-merkki muutaman viikon ja sitä kautta todelliset myyntiaktiviteetit on olleet käynnissä vasta muutaman viikon, niin tullaan tämmöisellä hyvin varovaisella näkemyksellä tähän vuoteen. Ja sikäli mikäli kun asiat muuttuu, niin muutetaan sitten myös sitä meidän näkemystä. Ja samaan aikaan kommunikoidaan, että ollaan kapasiteettia rakentamassa sellaiselle 10 miljoonan euron liikevaihtotasolle, niin se voi antaa jotain ajatusta siitä, että mihin suuntaan on tarkoitus mennä. Kyllä. Eli lähdetään vähän varovaisella näkemyksellä nyt eteenpäin, mutta toisaalta tätä CE-merkinnän kanssa plakkarissa ollaan vasta menty sen verran lyhyt aika, että vielä ei tiedä, mihin päädytään. Joo, ja tämä markkina on hyvin volatiili. Se on syytä muistaa, että se on hyvin volatiili, että nämä vaihtelee esimerkiksi nämä tilausmäärät. Saattaa vaihdella sillä tavalla, että saatetaan saada 10 000 kappaleen tilaus, tai sitten on mahdollista, että on kenties jopa niin kuin 100 kertaa suurempi tilaus kuin putkessa. Että nämä vaihtelee hyvin paljon nämä tilausmäärät, ja kuitenkin tällä hetkellä, kun katsoo Euroopan markkinaa, niin näitä hengityssuojaimia käytetään joka päivä useampia miljoonia kappaleita. Eli tähän voi suhteuttaa sitä Eaglen kapasiteettia ja toiminnan laajuutta. Hyvä, kiitos. Tämä varmasti antaa selkeyttää vähän tätä potentiaalin kuvaa tässä maskien osalta. Eaglesta mainitsit tosiaan näistä turbiinisuorittamista myös, ja niillä on noittakin tavoitteita, jotka itse analyytikon silmään näytti ihan lupaavieltakin, niin minkälaiset ajurit siellä turbiinisuorittamien puolella on, joilla kasvua saadaan aikaa, ja miten luottavainen saat tänne liiketoiminnan osalta? No se, ensinnäkin se markkina on hyvin, hyvin suuri, kuten ollaan aikaisemmin kerrottu. Ja viime vuonna kerrottiin, että investoidaan myyntiin, eli käytännössä lisää ihmisiä, lisää myyntivoimaa yhtiölle. Ja se on nyt onnistuneesti tehty, ja se näkyy näissä ennusteissa. Ja nämä ennusteet pohjautuu ihan faktuaalisen yhtiön myyntipipelineen, että sillä perusteella toimitaan, että kaikki tulee faktojen kautta. Kyllä, hyvä. Siinä olisi ehkä Eaglestä, ja jutellaan vielä toinen investointihyödykkeitä valmistava ja kehittävä firma Sofi. Sofilla viime vuosi oli aika haastava tämän pandemian ympäristön takia, siellä isoakin projekteja meni jäihin. Niin miten näet Sofin tulevaisuuden, mitkä on ne askeleet, millä tästä tilanteesta päästään eteenpäin ja ehkä sitten sinne kasvu-uralle? Sofin osalta viime vuonna niin kuin merkittävin tapahtuma oli ehdottomasti tämä rahoituskierros, jossa mukaan tuli Emerald Technology Ventures, joka on sveitsiläinen Euroopan ihan huippuluokan
venture capital -talo, ja se on niin kuin hyvin merkittävä tapahtuma Sofille. Liiketoiminnallisesti tosiaan viime vuosi oli heikko, ja tällä hetkellä Sofi on tilanteessa, että sitä myyntipipelinea sitä rakennetaan uudestaan, ja eiköhän sieltä sitten tilauksiakin ala konvertoitumaan ja päästään takaisin kasvu-uralle. Mm. Sofin osalta ette vielä antanut tavoitteita vuodelle 2021. Avaatko vähän niitä epävarmuustekijöitä, mitkä tämän taustalla on? Se tulee ihan tästä tämän pipelinen rakentamisesta, että sen pitää olla hiukan pidemmällä ennen kuin osataan sanoa, että kuinka paljon siitä konvertoituu, ja silloin voidaan antaa niin kuin numero. Tässä vaiheessa sitä ei vielä pystytä tekemään. Ja toinen epävarmuustekijä on tämä iso projekti, joka Sofi on aikaisemmin voittanut, joka nyt on liikkeellä taas, mutta se, että kuinka ja milloin siitä tuloutuu liikevaihtoa, niin sitä ei vielä osata sanoa, että senkin osalta, kun näkyvyys paranee, niin pyritään antamaan tavoite sitten. Hyvä. Nyt ollaan vielä yleisesti pääoma- ja tasetilanne. Vuoden 2020 aikana, niin kuin mainitsitkin muutaman rahoituskierroksen, niin teidän omistukset aika hyvin pääomitettuja. Niin mainitsitte kuitenkin raportissa vielä sen, että saattaa olla tarve nostaa uutta pääomaa vuoden 2021 aikana. Niin, minkälaisia ajureita tässä on taustaa, kun huomioon kuitenkin, että omistuksilla on varsin hyvä tilanne tähän vuoteen lähdettäessä? No juuri näin, kuten sanoit, että nämä meidän ydinyhtiöt on aika hyvässä rahoitustilanteessa tällä hetkellä toteuttamaan sitä heidän liiketoimintasuunnitelmansa. Toki tilanne voi muuttua, mikäli suunnitelmaa ei pystytä toteuttamaan. Se on niin kuin yksi riski ja yksi faktori. Sitten meillä ei ole kuitenkaan kovin suuria buffereita kassassa, ja jos mietitään esimerkiksi uusia sijoituksia, niin se saattaa luoda meille rahoitustarpeen. Yes. Hyvä. Kiitoksia paljon haastattelusta, Jarkko, ja tsemppiä vuoteen 2021. No niin, hienoa. Kiitoksia paljon sinulle.